XC60 2012. Ollut mulla 7 vuotta. 200 000 ajanut ja tosi hyvin huollettu. Siistin näköinen peli. Takapenkit ei juurikaan käytössä, eli miksei yksinään ajellut tällä. Takapenkit käännettyyn. Vahassa ja muoviosat on G4 Technic pinnotteella. Siisti peli. Aina päässyt perin. Lisävalot laitoin tossa viime joulukuussa. Sitten tuli perinteinen autokuume ja ostin uuden XC60. Osta säätää.